aina miettinyt, että miksi nämä jutut, mitä tuun kohta videoon puhumaan, ei ole ns-normijuttuja peruskoulussa. Kysyin ihan oikeasti, auttaako se mitokondrion rakenteen osaaminen valmistautumaan elämään paremmin versus se, että sais oikeaa tietoa esimerkiksi verosuunnittelusta tai esimerkiksi siitä, miten voi järkevästi sijoittaa. Mä oon Mika ja sä tulit katsomaan videota 5 asiasta, joihin sun ehdottomasti pitäisi kiinnittää huomiota taloudellisesta näkökulmasta. No nyt saattaa kumminkin herää kysymys siitä, että mikä ihmeen bufferi tai mitä se tarkoittaa. Niin bufferi käytännössä se on eräänlainen rahavarasto sun pankkitilillä. Eli yksinkertaisimmillaan mitä se tarkoittaa, niin jos jostain syystä sut esimerkiksi irtisanottaisiin töistä, niin sulla olisi sun pankkitilillä jo valmis rahavarasto, mihin sä voit sitten tukeutua tämän kriisin sattuessa. Mutta Mika, eikö sitä varten ole työttömyysrahaa ja ansiosidonnaista? Kyllä, olet oikeassa. Nämä ovat siis kyllä ihan paikallaan. Mutta ajatellaan tilannetta esimerkiksi, että sulla olisi vaikka perhe, sulla on paljon kuluja, juoksevia kuluja, joita sun yksinkertaisesti täytyy hoitaa, että sä saat esimerkiksi pidettyä sähköt päällä sun asunnossa. Koska ajetaan tilanne, missä sut irtisanotaan töistä ja sun pääomainen tulonlähde lähtee pois, niin hyvin nopeasti siinä tilanteessa se mopo lähtee käsistä ja lumipallo lähtee vyörymään rinnettä alas. Eli huonommassa keississä, mitä sulla voi käydä, niin jotta sä pysyt pinnan päällä, sä pystyt maksamaan ne sun juoksevat laskut, niin sä voit joutua esimerkiksi myymään, panttaamaan tai pahimmassa tapauksessa ottaa lainaa pelkästään siihen, että sä selviydyt sun kuukauden kuluista. No kuinka iso tää bufferin tai rahavaraston sit pitäisi oikein olla? Asiantuntijoiden mielestä noin 3-6 kuukauden palkkanauhan verran. Eli esimerkiksi sanotaan, että tienaat 3000 euroa kuussa, niin olisi hyvä, että sulla olisi tätä bufferia 9 tonnin edestä. Tai jos vedät 6 kuukauden versiolla, niin 18 000 euron edestä. No nyt jos sit mietitte, että paljon esimerkiksi mulla nyt henkilökohtaisesti se puskuri on, niin mä itse asiassa vedän aika minimillä. Eli mulla on tällä hetkellä vaan kuukauden puskuri mun pankkitilillä. Mutta se taas johtuu sit siitä, että mulla on paljon enemmän rahaa sit esimerkiksi mun sijoitustileillä, josta mä voin sit hätätilanteessa nostaa rahaa. Sanottakoon, että tämä kuukauden bufferi ei välttämättä ole se kaikista järkevin ratkaisu, mutta toisaalta riski pitää mielen virkeänä ja elämän jännittävänä. No sitten toisena aiheena niin käydään läpi tää, että odotat liian kauan sijoittamista. Tää on nyt semmonen asia, mistä mä tuun puhuun kerta toisensa jälkeen, minkä takia sun tulisi aloittaa sijoittaminen nyt, eikä huomenna, ei vuoden päästä, eikä varsinkaan 5 vuoden päästä. Syy siihen on yksinkertainen, eli korkoa korolle-efekti, joka on joko riippuen keneltä kysyy, niin ihmiskunnan paras keksintö tai huonoin keksintö. Riippuu toki siitä, että maksataanko sulle sitä korkoa vai maksatko sitä korkoa pois. Noin pähkinänkuoressa korkoa korolle-efektissä sun tuotot tai mahdollisesti myös sun kulut kasvaa eksponentiaalisesti. Otetaan tässä esimerkissä nyt indeksirahastoon sijoittaminen, joka tuottaa 7% vuodessa. Ja sulla on alkupanoksena 100 euroa. Niin ensimmäisenä vuotena sä teet 107 euroa. Mutta tässä tulee koko homman suola. Eli toisena vuotena sä saatkin 114,5 euroa. Eli saat jo puoli euroa lisää verrattuna siihen 7 euron alkupanokseen. Kolmantena vuonna sun pääoma on kasvanut jo 122,5 euroon. Ja neljäntenä vuonna saatiin sit kasvatettua pääoma 131 euroon. Ja nyt niin kuin näette, niin ensimmäisenä vuotena meillä oli 7 euroa tuottoa ja neljäntenä vuonna 9 euroa tuottoa. Nyt jos otetaan pieni ajatusleikki ja ajatellaan, että tähän lyödään vaikka vähän nollia perään, niin alatte huomaamaan, kuinka hyvä tämä efekti oikeasti on. Käytännössä sun pääoma tulee kasvaan eksponentiaalisesti. Mitä enemmän sä odotat, sitä enemmän se tulee kasvamaan vuosi vuodelta. Mainittakoon tästä, että jotkut tubettajat, jotka liputtavat side hustle-kulttuurin puolesta, ajattelevat, että tämä indeksisijoittaminen ei ole kovin järkevä ratkaisu siinä mielessä, että sanotaan, että sijoittaisit vaikka johonkin side hustleen, niin sun tuottoprosentti voi olla parempi. Niin joo, se on totta, mutta sanotaan, että sä et esimerkiksi yhtään tiedä, mitä sä teet, tai sulla ei ole mitään business-ideaa, mitä tehdä.
Niin tää on nyt ainakin vaihtoehto, millä sä saat sen vaikka 2 tonnia, mikä sun saattaa loijua sun pankkitilillä, niin sä saat tekemään sen työtä sun puolesta. No edellisellä videolla hypetin tätä opintolainaa. Ja by the way, seison yhä sen statementin takana, että opintolaina on parasta lainaa, mitä voit saada. Mutta mitä nyt oikein tarkoitan näillä huonoilla lainoilla, on ne lainat, mitä kouluissa sanottiin, että ei todellakaan pitäisi ottaa. No jos mun nyt tästä pitäisi alkaa heitteleen lainoja, mitkä mun mielestä on täysin garbo, niin autolaina, pikavipit ja kulutusluotto, jos sen jättää maksamatta, niin ne nyt ainakin menee semmoiseen luokkaan, mitä ei todellakaan pitäisi ottaa missään tapauksessa. Autolainasta puheen ollen ei tarvitse kirjoittaa kommentteihin tästä asiasta. Mä katoin, niin autolainaa saa kyllä 5% korolla, mikä ei nyt vielä ole kauhean paha. Varsinkin jos vertaa sitä, että sanoin viime videossa, että opintolaina on vielä ihan ok 4% korolla. Mut sitten on nämä pikavipit ja kulutusluotot, millä voi nousta tää korkoprosentti helposti yli 10%. Lisäyksenä vielä, niin jos otat pikavipin, niin oikeesti lue se pikkuprintti. No niin, otetaan sitten seuraavana aiheena, että et tiedä sun tuloja tai kuluja. Eli on ihmisiä, jotka kuluttaa rahaa paljon turhaan krääsään. Ja joskus nämä samat ihmiset sitten ihmettelee, että minkä takia sitä rahaa on kulunut niin paljon kaikkea. Ja tämä on mun mielestä aika yllättävää, koska luulisi, että he ovat kuitenkin se sama ihminen, joka myös vaippaa heidän omia korttejaan, jotka he itse omistavat. Tämä voi olla niinkin pientä kuin se, että sä esimerkiksi ostat sen kahvin, kun sä oot ärkioskilla, tai sen suklaapatukan, kun sä oot käymässä kaupasta ulos. Tai se voi olla pikamuodin kuluttamista, tai se voi olla esimerkiksi sitä, että sä ostat niitä Gucciin laukkuja. Eli jos otetaan esimerkiksi joku iso hankinta, vaikka TV-hankinta, niin avaa sun pankkitili, katso sun saldo ja mieti, onko sulla oikeasti rahaa ostaa se TV, mitä sä oot ajatellut. Vai voisitko sä esimerkiksi mennä jollakin vähän halvemmalla vaihtoehdolla? Ja jos sun on mentävä sillä kalliimmalla vaihtoehdolla, niin perustele itsellesi, miksi sun välttämättä pitää mennä sillä kalliimmalla vaihtoehdolla. Relevantteja kysymyksiä voisi kans olla, tarviiko sä todella telkkarin? Jos sä tarvit telkkarin, voiko hankkia sen vaikka käytettynä? Ihan tämmöisiä arkipäiväisiä juttuja, miten sä saatat selvitä paljon halvemmalla ja saada sen saman palvelun tai ominaisuuden sun käyttöösi. Eli mieti asiaa ennen kuin ryntäät kauppaan, avaat lompakon myyjälle, suljet silmät ja toivot parasta. Se strategia nimittäin saattaa johtaa yllätyksiin. Eliminoi kaikenlainen pikamuoti sun muutun elämästä ja keskity kestoratkaisuihin. No niin, sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin mennään verosuunnitteluun. Tähän väliin voi sittenkin heittää Benjamin Franklinin quotein, eli ainoat asiat, mitkä on elämässä täysin varmaa, on verot ja kuolema. Verot nyt auttamatta tulevat olemaan se kulunlähde, joka meille jokaiselle tulotasosta riippumatta tulee olemaan se isoin kulu. Joten järkevintä olisi nähdä jonkin verran efforttia näiden kulujen minimoimiseksi. Nyt minun on kyllä pakko myöntää, että olen muun muassa itsekin laiminlyönyt tätä verosuunnitteluasiaa ja jopa oma isäni joutui muistuttamaan minulle siitä, että minun tulisi tsekata esitäytetty veroilmoitus, eli ihan perusjuttuja. Eli tästä päästään aasinsiltana siihen, että jos et tee mitään verosuunnittelua, niin tsekkaa ainakin se sun esitäytetty veroilmoitus ja korjaa, jos siellä on jotain puutteita tai jos sulla on jotain, mitä sun pitäisi lisätä sinne. Esimerkiksi jotain tuloja, mitä sinne ei ole merkitty. Verosuunnittelu ei nyt siis meinaa meillä sitä, että jätetään veroja maksamatta, vaan nyt puhutaan niistä vähennyksistä, mitä sä voit tehdä sillä sun verotilomakkeella. Eli näihin kuuluu esimerkiksi kotitalousvähennykset, kilometrikorvaukset, tulonhankkimiskorvaukset. Toki on enemmänkin asioita, mistä voit vähentää, mutta nämä ovat ainakin sellaisia asioita, jotka yleensä koskettavat hyvin suurta osaa työikäisistä suomalaisista. Eli nämä ainakin ovat sellaisia, mitä tulisi tarkastaa. Sen lisäksi tietenkin sitten, niin kuin tuossa jo vähän mainitsinkin, eli jos sulla on jotain tuloja, joita ei ole mahdollisesti otettu huomioon, nämä voisi olla esimerkiksi sun side hustleista tulevat tulot, pääomatulot, you name it. Uskoisin kumminkin, että kun puhutaan Suomen verotasosta, joka on kumminkin kohtalaisen korkea, niin kukaan meistä ei vapaaehtoisesti halua maksaa lisää veroja, kun on tarpeen. Ja tästä itse asiassa tulikin mieleen, että jos tämä tai joku muu aihe tässä videolla oli semmonen, mistä haluaisit vaikka oman videon, niin muista kommentoida ja tykätä tuolla alhaalla.
Hei, kiitti, että jaksoit katsoa videon loppuun asti. Nyt vielä loppumuistutuksena, niin muistakaa tehdä teille omat bufferit ja aloittakaa indeksisijoittaminen tänään. Hei, te ootte upeita. Kiitti vielä erittäin paljon, että jaksoit katsoa videon loppuun. Muistakaa käyttää rahaa fiksusti, muistakaa sijoittaa fiksusti. Nähdään ensi videossa. Moi!